Okei. Kandi, Anna, moikka. Vielä kerran. Joo. Puhumisen testi. A1.3. Joo, ja katsotaan, miten meillä menee. Joo. Tämä on ensimmäinen tehtävä. Eli mitä sinä vastaat kysymykseen? Kandi? Joo, voisi Mitä sanoa. kuuluu? Joo, ihan hyvä. Joo, ihan hyvä. Ja ehkä kiitos vielä. Kiitos. Joo, ihan hyvä. Kiitos. Kandi, miten menee? Aika hyvin. Joo. Aika hyvin. Kyllä. Kiitos. Joo, aika hyvin, kiitos. Entä jos sinä kysyt minulta? Entä? Entä sinulle? Entä? Ei. Entä Entä sinä? sinä? Ei. Ei. Entä? Miten menee? Aika hyvin. Entä sulla? Sulla, ei sulle. No, sä oot Sulla. puhukieli. Joo, puhe, mutta entä sinulla? Joo, Joo. entä sulla? Kyllä. Oh. Kyllä. Entä sulla? Joo, kaikki on hyvin, kyllä, kiitos. Joo, Anna, mitä sä sanot aamulla? Aamulla minä sanon hyvää huomenta. Esimerkiksi. Entä mitä muuta voi sanoa Tai aamulla? huomenta. Joo. Hyvää huomenta tai huomenta. Kyllä. Joo. Kandi, entä päivällä? Hyvää päivää. Hyvää päivää. Joo. Päivää. Päivää, kyllä. Joo, tai ihan terve, vaikka. Mitä sä sanot illalla, Anna? Hyvää iltaa tai iltaa. Kyllä. Hyvää iltaa. Iltaa. Joo. Kandi, mitä sä sanot perjantaina? Hyvää perjantai. Perjantaina ennen viikonloppua. Ennen Mitä? viikonloppua. Hyvää Anna, viikonloppua. apu. Niin. Hyvää viikonloppua. Kyllä, esimerkiksi hyvää viikonloppua tai Viikonloppua. mukavaa viikonloppua. Hauskaa viikonloppua. Mitä muuta voi sanoa? Ei aina hyvä. Joo. Ei. Joo. Mukava. Kiva. Rauhallista. Rentouttava. Joo. Okei. No mä kirjoitan mukavaa vaikka. Mukavaa viikonloppua. Joo, kyllä. Anna, mitä sä puhut ystävälle, kun hän tulee? Hei hei, hei, nähdään, tai huomasin. Ei, hän tulee. Hän tulee. Hän tulee minuun. Joo, joo. Hei, Hei. pitkästä aikaa. Pitkästä aikaa, joo. Hei, pitkästä aikaa. Kandi, mitä sinä sanot ystävälle, kun hän tulee? Moikka. Moikka. Joo. Mitä kuuluu? Kyllä. Ja terve. Terve. Tuloa, jos ystävä tulee.
Sinun luo kylän, sinun kotiin. Joo, sä voit sanoa tervetuloa. Kyllä. Joo, onko tämä vaikea? Onko vaikea? Ei. Ei ole vaikea. Ei ole vaikea, kyllä. Joo. Ja tässä ne kaikki. Joo, mutta me puhuttiin enemmän. Joo, ei, me puhuttiin paljon. Ei niin vähän. Okei. Joo. Kerro itsestäsi. Kandi. Voisitko sinä kertoa itsestäsi? Joo, no Joo. niin. Mä oon Chi, tai eka kutsua minua kandiksi. Mä oon 16-vuotias. Ahaa, Mä oon okei. kotoisin Vietnamista. Joo. Mä oon nyt opiskelija lukiossa Kyllä. ja mikä muuta? Anteeksi, missä sä asut? Nyt mä asun Suomessa. Suomessa. Joo. Joo. Kuinka kauan olet asunut täällä? Joo, mä oon asunut täällä ehkä 2 kautta. 2 kuukautta. Joo, 8 kuukautta. Okei, joo, olen asunut täällä 2 kuukautta. Kyllä. Mitä kieleä sä puhut? Mä puhun suomea, vietnamia ja englantia. Joo. Kyllä. Tykkäätkö sä asua täällä Suomessa? Joo, niin mä tykkään asua. On aika rauhallista elämää ja Kyllä. aika hyvä. Joo. Täällä, eli tykkään. Voisitko toistaa? Tykkään Tykkään asua asua Suomessa. Täällä, kyllä. Suomessa, koska se on aika rauhallista. Joo, koska Elämä. elämä Suomessa on rauhallista, kyllä. Joo, ja Okei, myös. entä Vietnamissa, anteeksi, sun kotimaassa? Joo, mun kotimassa. Onko elämä rauhallista siellä? Joo, ehkä Joo. se on myös rauhallista, mutta joskus se on aika kiireitä. Joo. Kiirettä ja Kiiristä, kiireinen. joo, Vai? kiireinen. Okei. Kiirettä. Elämä on kiiristä. Joo, miksi? Miksi? En tiedä miksi, mutta Okei. Siltä tuntuu. joo, mä Siltä tuntuu. siltä Joo, tuntuu, joo. että tosi kiireistä ja Joo. niin, mutta myös mä tykkään luonnosta Kyllä, Suomessa Suomessa, joo. tosi paljon, koska Joo. täällä on paljon metsiä, Kyllä. järviä ja niin edelleen, mutta ehkä mun kotimassani ei ole niin paljon kuin täällä. Joo, tykkään Suomen luonnosta. Täällä on paljon metsää, järviä, sä sanoit. Mitä muuta? Järviä. Joo. Ja niin Jokea, edelleen. joo. Jokea. Jukia. Esimerkiksi kyllä eläimeä. Joo, niin. Joo. Eläimiä. Messa eläimiä. Kyllä. Joo. Suomen metsässä on paljon eläimiä. Entä Vietnamissa, onko paljon metsää siellä? Eikä mielestäni se ei ole paljon Okei. messaa. Joo. Entä eläimiä? Eikä ole niin paljon kuin täällä. Kuin Suomessa. Okei, kyllä. Koska Kyllä. mielestäni kun mä tulen ensimmäisenä kertaa Joo. Suomeen, mä oon
on tosi kiinnostunut Suomen luonnosta, koska Kyllä. se näyttää tosi paljon puita Joo. ja luonto näyttää tosi kauniilta. Kyllä. Olen samaa mieltä Joo. sun kanssa, kyllä. Joo. Mä rakastan Suomen luontoa ja tykkään olla luonnossa. Kyllä. Joo. Joo. Kiitos paljon sulle. Entä Anna, voisitko sinä kertoa vähän itsestäsi? Joo. Joo. Minä olen venäläinen Joo. ja minä muutin Suomessa noin 4 tai 5 vuotta. Sitten, joo. Joo. Kyllä. Ja nyt minä asun Helsingissä. Joo. Ja minä puhun englantia, venäjää ja vähän suomea. Kyllä. Puhut aika paljon. Joo. Ja Joo, mä suomea. yritän, joo. Kyllä, yrität. Hyvin yrität, kyllä. Joo. Onko sun Ja nimi siis Anna? joo, mun Joo. nimi on Anna. Joo. Kyllä. Okei. No mä kirjoitan vaikka tähän. Mun nimi on Anna. Joo, eli 4-5 vuotta sitten sä muutit Suomeen. Joo. Joo. Tykkäätkö sä asua Suomessa? Joo, mä tykkään sama juttu, jossa kaikki, Kyllä. koska se on rauhallinen maa. Kyllä. Ja se on Joo. paljon luonnosta ja Joo. metsä. Kyllä, ymmärrän hyvin. Joo. Joo. Tykkään asua täällä. Joo, koska se on Suomi on siis rauhallinen maa. Joo. Entä sun kotimaa? Onko se rauhallinen? Ei. Joo. Kyllä. Suomi on rauhallisempi maa kuin Kuin Venäjä. Venäjä, joo. Kyllä, Ja kyllä. totta, joo. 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 Ja luonto. Luonto on ok. Missä? Ok. Venäjällä vai Venäjä Suomessa? Venäjä. ja Suomessa se on Kyllä. sama juttu. Tykkäätkö sä olla luonnossa? Joo, mä Joo. tykkään. Kyllä. Käytkö sä metsässä? Joo, totta kai joo. Ja joka päivä. Ahaa. Mitä sä teet siellä? Rentoutua tai juoksu Okei. Okay. jotain tai Lenkillä. Tarkoitatko, että sä käyt lentoa, lenkillä? Joo, joo. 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 Kyllä. Käyn Kyllä. ympärillä. Joo, sä harrastat liikuntaa. Joo, Harrastat. Joo. mä oon urheilua. Okei, sä oot urheilija. Joo. Joo. Kyllä. Onko se sun ammatti? Vai Ei, ei? mä työskentelen täällä. Anteeksi, saanko kysyä, missä sä oot töissä? Minun töissä on Helsingissä. Kyllä. Onko se joku iso yritys, iso firma vai? Joo, se on iso, joo. Kyllä. Joo, ja se on. Joo, okei. Kyllä. Ja sitten sä harrastat urheilua. Joo, se on minun harrastan, joo. Joo. Se on mun harrastus, urheilu. Joo, Kyllä. mä juoksu 100 tai 200 metriä, Aha. eli pikajuoksu. Kyllä. Kyllä. Tosi kiva tietää, että kiitos paljon. June? Moi. Moi, Uppe. Moikka. Joo, Moikka. voisitko sinä kertoa vähän itsestäsi? Joo. Joo, kiitos. Joo. Joo. Mun nimi on John. Mä olen kotoisen Jämarista. Joo, tällä hetkellä meitä on sota. Ei ole, joo, ei ole rauhallinen ja
Ja mä oon 28-vuotias. Kyllä. Joo, Ootapa mä... pieni hetki. Joo, siellä ei ole rauhallista. Kyllä. Mä oon, anteeksi, kuinka vanha olet? 28. 28, okei. Okay. Joo, kyllä. Onko sulla perhe, Jun? Ei, mun vanhemmat ovat kuulleet Ai joo, jo monta vuotta sitten. Kyllä. Joo, monta vuotta sitten, kyllä. Eli mulla ei ole omaa perhettä vielä, eli täällä Suomessa. Joo. Mun Ei, ei. vanhem... Sori? Minä, tällä hetkellä minä asun Myanmarissa, ei ole Suomessa vielä. Okei. Kyllä, anteeksi. Eli mulla ei ole omaa perhettä vielä. Mun vanhemmat kuoli. Joo. Kuinka monta vuotta sitten? Monta vuotta sitten. Joo, monta vuotta sitten. Joo, monta vuotta sitten. Sulla siskoja, Joo, mulla on veljiä. 2 siskoa. Joo, kyllä. Iso siskoa ja pikkusisko. Ja pikkusisko, kyllä. Mulla on 2 siskoa. Missä sun siskot asuu? Mun kenssä, like mun kodimaassa. Joo. Pikkusisko ja isosisko. Kyllä. Kumpikin. Joo, kumpikin. Joo, kumpikin asuu Täällä. Myanmarissa täällä. Joo. Kyllä. Miksi sinä opiskelet suomen kieltä? Mä haluan tulla Joo. mennä Suomeen ja sitten tavaisen like mun ystävät. Joo. Sä haluat tulla vai muuttaa Suomeen? Anteeksi. Miten minä sanon tämän suomeksi? Haluaisin muuta Suomen. Muuttaa. Joo, joo. Haluaisin Joo, olisi, mulla on raha. muuttaa Suomeen. Joo. Miksi sinä haluaisit muuttaa Suomeen? Suomessa mulla on paljon ystäviä. Mä haluaisin Joo. tavata häntä. Heitä. Heitä, joo. Joo. Kyllä. Tavata. Joo, Tavata. Joo. joo, haluaisin olla töissä Suomessa. Töissä, joo. Missä? Lähihoitajaksi. Haluaisin olla töissä Suomessa. Joo, lähihoitajana. Joo, Kyllä. lähihoitajana. Lähihoitajana. Kyllä. Miksi lähihoitajan työ kiinnostaa sinua? Oikeasti Joo. minä en ole kiinnostunut Joo. osa suurin ihmiset, monet ystävät sanovat mulle, lähihoitajana voi saa työ helposti. Sen takia, joo, joo. Mutta mun ystävät sanoo, joo. että... Se on helppo Joo. työskennellä, joo. Kyllä, että lähihoitajaksi pääsee helposti. Joo, Joo. helppo. Kyllä, eli sen takia. Joo. Sen takia, että sinä saat sitten töitä helposti. Joo. Joo, helposti. Okei. Entä auttaa ihmisiä? Joo, mutta mä tykkään olla vanhusten kanssa, koska Joo. mä tykkään auttamisesta Kyllä. vanhuksia mun kotimaassa. Kyllä. Aina auta heitä. Kyllä. Joo. Joo, joo. Eli sä haluaisit hoitaa vanhuksia.
Joo, joo. Joo, ja Mä auttaa vanhuksia, joo. kyllä. Mä tulevaisuudessa mä tykkään tehdä lapsen kanssa ja vanhusten kanssa. Joo, töitä, Joo, joo. kyllä, joo. Lasten, missä? Missä sä voisit tehdä töitä lasten kanssa? Koulusta. Koulussa esimerkiksi, kyllä. Haluatko olla opettaja, Jun? Joo, Joo. oikeasti. Rehellisesti mä haluaisin työskennellä lasten kanssa, koska Joo. lapset ovat onnellisen ihmisen ja mä voi hauska. Mä voi Kyllä, olla sä voit hauska pitää heidän kanssa. hauska. Joo. Joo, Joo, sä joo. voit pitää hauska heidän kanssa, lasten kanssa. Kyllä, Joo. kyllä. Joo. Missä sä asut nyt? Minä asun Myanmarissa. Myanmarissa. Pienessä vai isossa kaupungissa? Pienessä kaupungissa. Pienessä kaupungissa, kyllä. Joo. Eli tämä on peruskysymys. Missä sä asut? Mä asun Myanmarissa, pienessä Kaupunki. kaupungissa. Joo. Kumpi on parempi, pieni kaupunki vai iso kaupunki? Mä luulen, että isossa kaupungissa, koska sain paljon kokemuksia ja Joo. Okei. Joo, töitä. eli on. Kyllä, on helpompi päästä töihin. Joo. Helpompi, joo, päästä töihin, jos asut isossa kaupungissa, kyllä. Joo, Joo, enemmän. Sori. lisäksi Ja. isossa kaupungissa on hyvä koulutus ja Kyllä. paljon monia hyviä kursseja. Kyllä. Joo, ja mahdollisuuksia opiskella. Joo, Eli joo. mahdollisuuksia, possibilities. Joo, Joo. joo, Kyllä, mahdollisuus. paljon mahdollisuuksia. Esimerkiksi pääset hyvälle kurssille tai jonnekin ammattikouluun tai lukioon, mutta pienessä kaupungissa ei aina Joo, paljon joo. niitä Ei ole kursseja vaikka. yliopistossa. Joo, ei ole Kyllä. yliopistossa. Kyllä, juuri näin. Joo. Kyllä. Eli mistä sä tulet Suomen? Jun, mistä sä tulet Suomen? Myanmarista. Joo. Myanmarista? Joo, Myanmarista, pienestä kaupungista mä tulen Kyllä. Suomeen. Joo. Kyllä. Joo, se on peruskysymys. Helppo. Joo. Mä tulen. Mistä? Myanmarista, pienestä, kaupunkista. Joo, mihin? Suomen. Suomeen. Joo, kyllä, kiitos paljon, aivan oikein. Joo. Kiitos. Kandi. Kiitos. Joo. Joo. Onko sulla lapsia? Ei, mulla ei ole lapsia. Ei ole lapsia. Joo. Olitko sä 16? Joo, Joo, mä oon. kyllä, 16-vuotias tyttö. Kyllä. Joo, mistä sä tulet Suomeen? Vai Mä asutko tulen. nyt Suomessa? Joo, mä asun nyt Suomessa, mutta mä tulen Missä? Ho Chi Minh kaupungista, Vietnamista, Suomeen. Joo, mutta asutko nyt Suomessa? Joo. Missä? Missä asut? Missä kaupungissa? Mä asun pienessä kaupungissa, Kyllä. Joo. Mikä sen nimi on? joka on Rantasalmi. Se on Okei, aika, Rantasalmi. se on Joo. Savonlinnaan lähellä. Okei, joo. Mä en ole koskaan käynyt siellä, mutta mä kuulen, olen kuullut kyllä, että Joo. tämmöinen on. Joo. Kiitos. Nämä on tosi helppoja
kysymyksiä. Ei, jaa, tämä on hyvä, ehkä. Osoite, ei. Syntymäpäivä. Syntymäpäivä, Anna. Joo, sun syntymäpäivä. Milloin Mun sä olet syntynyt? syntymäpäivä yhdeksän Yhdeksäs. joulukuu, yhdeksän Joo. joulukuu. 9. joulukuuta. Joo. Eli mä kirjoitan vielä 9. joulukuuta. Ja joulukuu numero 12. Eli sinä voit myös sanoa 12. Anna. Joo, ei tämä, ei joulukuu. Joo, Joo. niin. 9.12. Okei, yhdeksäs Joo, kahdeksatoista. kyllä. Joo, 9.12. Kahdettatoista. Kyllä. Joo. Kuinka vanha olet? Mä en muista. Okei. On tosi vanha. Joo, okei. Ei se haittaa. Ei haittaa, ei tarvitse muistaa. kiitos. Joo. Entä Kandi? Milloin sä oot syntynyt, Kandi? Sinun syntymäpäivä. Kandi, ei. Joo, Joo. mun Joo. syntymäpäivä on 5. elokuuta. 5. elokuuta. Mikä numero? 8. Joo. Eli 5.8. Kandi. Joo. Joo. 5.8. Joo. Miksi? Koska numero 8. elokuu. Ymmärrätkö, Kandi? Tämä ok? Joo. Joo, kyllä. Hyvä. Entä Jun, sinun syntymäpäivä? Joo, ei ole mun syntymäpäivä on Okei. ensimmäinen. Joo. Ensimmäistä, joo, Ensimmäinen ensimmäistä. tammikuuta. Joo, okei. Ensimmäinen ensimmäistä. Kyllä. Joo, eli uusi vuosi. Uutena vuotena, Jun. Joo. Ja minä puhun sinulle tänä päivänä. Hyvää uutta vuotta ja hyvä syntymäpäivä. Kyllä. Joo. No niin. Joo. Sivilisaaty. Ymmärrättekö tämän? Jun, Joo. mikä sun sivilisaaty on? Minä olen naimaton. Olen single. Naimaton. Joo. Joo. Olen naimaton. Kyllä. Eli sinä et ole naimisissa. Joo. Sinkku. Joo. Onko sulla, anteeksi, poikaystävä tai miesystävä? Ei? Ei Ei. ole No niin. vielä, Joo, joo, eli mutta sinkku. Kyllä. haluaisin. Joo, haluaisin. Kyllä. Joo. Tinder. Esimerkiksi, Jun, joo. Joo. Käytätkö esimerkiksi, mitkä kaikki ne on? No esimerkiksi Tinder tai Facebookissa, Joo. date. Käytätkö? Oletko kokeillut? Have you Ei. tried? Ei? Ei. Ei, okei. Joo, mulla on Okay. kiire, koska Joo. Koska? Joo, anteeksi, miksi? siksi mulla ei ole poikaystävä. Joo, eli sä oot kiireinen nainen. Joo, Joo. ymmärrän hyvin. Mä oon myös tosi kiireinen nainen ja sitten mulla on lapset ja siksi mulla ei ole ketään. Olen sinkku. Joo, olen naimaton. Olen eronnut itse asiassa. Kyllä. Anna? Joo. Mikä sun siviilisääty on?
Olen sinkku. No niin, kaikki. Me ollaan kaikki sinkkuja. Ja Joo, kyllä. minun Oho. täytyy onnistunut ykitestissä ennen poikaystävä. Okei, kyllä, ymmärrän. Joo. Milloin sä menet ykitestin? Seuraavaa kuukaudessa. Ensi kuussa. Joo, ensi Joo, joo. Ensi kuussa kuukaudessa. menen ykitestin. Kyllä. Ensi kuussa, ei seuraava. Ensi kuussa. Okei, joo. Kyllä. Kiitos. Kyllä. Ja onnea testin. Joo. Joo, mä toivon sulle onnea testin. Kyllä. Kandi? Joo. Oletko sinkku? Joo, on Joo, sinkku. no niin, eli kaikki. Kandi, Anna, Jun ja minä. Me ollaan nyt puhekieltä. Me ollaan sinkkuja. Sinkkuja, kaikki, kyllä. Okei. Kandi. Joo. Anteeksi, mikä on sun sukupuoli? Mä oon nainen. Nainen, kyllä. Niin minäkin olen nainen. Anna, mikä on sun sukupuoli? olen naimaton. Ei, sukupuoli. Oh, sukupuoli. Oh, anteeksi. Joo. Nainen, joo. Nainen, kyllä. Anna on nainen ja Kandi on nainen. Entä Jun? Joo, olen nainen, jos. Olen nainen, joo. Ja minä olen myös nainen, eli me ollaan Naisia. naisia, kiitos, kyllä. Kaikki me, joo. Me ollaan naisia, jos yksi nainen, mutta meitä on 1, 2, 3, 4. Joo. Okei, Kyllä. mulla on kysymys. Kysy vaan. Joo, miten se kirjoitetaan? Mitä se tarkoittaa? G suomeksi? Mikä? G. I will write in chat. Okei, kirjoita. Hyvä kysymys. Minusta se on se. Ootapa, en minä tiedä. Odota. Ootapa, odota. Minusta mä kuulen, että suomalainen puhuu myös jotakin gay tai Joo. odota. Joo. Joo, ihan pieni. Oikeasti hän on mies, mutta hän ei halua, hän ei halua mennä naimisen naisten kanssa. Hän haluaa mennä naimisen miehen kanssa. Joo, eli se on gay myös. Suomalainen puhuu niin. Ja tai sitten homo, Jun. Joo. Joo, sana homo. Omo. Joo, ho. Voisitko kirjoittaa? Kyllä, voin Joo. kirjoittaa. Joo, ope, Joo. kiitos, ope. Joo, tämä. Omo, joo. Joo, kyllä. Mutta suomalainen myös puhuu gay, hän sanoi niin. Joo, tai sitten tämä. Joo, Homo, kiitos. joo. Joo, Jun, Sope. millaisessa talossa sä asut? Minä asun omakotitalossa. No niin, joo. Asun omakotitalossa. Joo. Onko sulla parveke, piha, terassi? Ei, mulla ei ole parvetta, Parveketta? jo ei tarvitse. Terasia vai Joo. heti? Joo, Mutta parveketta, joo. mulla on jo pieni piha. Mä Joo. voin leikkiä, jo pelata sulkapalloa. Vaikka kyllä.
Kyllä. Mulla ei ole parvekkeetta eikä ole terasseja, mutta on pieni piha. Joo. Joo, Ja hyvä. siellä voin pelata sulkapalloa Joo, mun ystävien joskus kanssa. Kyllä. liian. Joo. Joo. Voi juhlia, juhla Kyllä. Sä voit syntymäpäivä myös. Joo. järjestää ogenais. Järjestää. Joo, Joo, voin järjestää. järjestää pienet juhlat tai isot juhlat vaikka. No en tiedä, pienet, jos on pieni Joo. piha. Pienet Joo, juhlat. pitää. Kyllä. Joo. Kyllä. Joo. Kandi? Kiitos paljon. Kandi, millaisessa talossa sä asut? Mä asun eikä rivitalossa. Mä asun Rivitalossa. Joo. Asun koulu. Niin, rivitalossa. koulu tarjoaa talon. Onko sulla opiskelija-asunto? Joo, Okei. opiskelee asunto. Joo, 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 joo. Mulla on opiskelija-asunto. Joo. Opiskelija-asunto. Onko millainen asunto se on? Onko iso, pieni? Kerro vähän. Se ei ole tosi iso, mutta täällä asuu noin 5 opiskelijaa. Joo. Jokainen on yksi huone. Jokainen opiskelija on yksi huone. Joo. Aha, eli onko asunnossa 5 huonetta? Joo, 5. Joo. Okei. Asunnossa on 5 huonetta. Joo, eli jokaiselle Jokaiselle opiskelijalle opiskelijalle on oma huone. Entä keittiö? Onko Joo. 5 keittiötä? Ei, vain yksi. Yksi vai? Kyllä, eli se on yhteinen. Joo, se on yhteinen. Yhteinen kaikille yksi Joo. keittiö. Kyllä. Niin. Onko konflikteja, riitoja, quarrels? Conflicts. Kandi. No, Mikä se ei. on? Konflikti. Riita. Quarrel. I think in English it is quarrel, something like this. Riita. Konflikti. Ei ole konflikti. Ei ole. Joo, ei ole. Hyvä. Ei ole riitoja. Joo. Joo, Ei niin. ole riitoja. Ei ole Kyllä. riitä. Eli kaikki opiskelijat ovat ystävällisiä, Joo, niin. kohteliaita. Joo. Kyllä. Joo. Hyvä. Onneksi. Anna? Joo. Joo. Onneksi, kyllä. Joo. Joo. Asutko omakotitalossa? Ei, minä asun kerrostalossa. Kerrostalo. No niin, ja kolmas on kerrostalo. Joo. Asun kerrostalossa. Missä kerroksessa asut? Neljäs kerrossa? Neljännessä. Joo. Neljännes, joo. Kyllä. Neljännessä kerroksessa. Tykkäätkö sä asua kerrostalossa? Joo, se sopii. Sopii. Joo. En hätää. Joo, onko sulla parveke? Joo, minulla on iso lasiparvike. Iso lasiparveke. Joo, Joo. odotapa mä kirjoitan. Mulla on iso lasiparveke. Mitä sulla on parvekkeella? Mitä sinulla on siellä parvekkeella? Rentoutua. Ei, ei. Esimerkiksi pari tuoleja tai joku pieni pöytä tai Okei. joo. Minulla on yksi sohva Kyllä. ja yksi pöytä Joo. ja se ja Okei, eli sohva ja
Pöytä. Joo. Mitä sä teet siellä parvekkeella? Rentoutua tai syömään joskus. Joo, eli mä syön parvekkeella tai rentoudun, kyllä. Joo, eli otan aurinkoista. Kyllä. Kyllä, se lasi, ei se ole, se on niinku lasinen, Anna. Okei. Joo, lasinen, Se on kyllä. lasinen, mutta minä voin avoittaa sen. Kyllä. Joo. Avata, eli ikkuna tai Joo, mikä totta. siinä Joo, on. joo. Joo. Joo, mutta se on kuitenkin, se on lasinen. Joo. Lasinen. Mä kirjoitan. Lasinen parveke. Joo. Onko sulla olohuone? Joo, mä oon. Mitä sun olohuoneessa on? Yksi sohva Kyllä. ja pöytä taas Joo. ja Ruokapöytä vai mikä? joo, Sohvapöytä. se on ruokapöytä, Ruokapöytä. koska Kyllä. keittiössä on siellä Joo. myös. Okei. Okay. Se on niin kuin tupakeittiö. Sulla on Joo. olohuone, joo. Joo, se on, Ja joo. keittiö yhden. Okei, okay, kyllä. Joo, ja Sohva, myös ruokapöytä. ruokapöytä, myös pari tuoli. Pari tuolia, joo. Mitä Ja muuta? ei mitään. Ei mitä muuta. Joo, ja pari tuolia. Joo. Kyllä. Mitä sä teet siellä olohuoneessa? Tai se on tupakeittiö siis, joo. Tupakeittiössä. Ei, Kyllä. mä en tupakoita. Ei, ei. Tupakeittiö, mä kirjoitan. Okei. Tupa, keittiö. Joo, eli se on olohuone plus keittiö. Okay. Oh, joo. Joo. Okei. No smoking. Ei. Joo, kyllä. Kyllä. Okei, okay. Mitä sä teet siellä? Minä syön tai Kyllä. juon. Joo, siellä syön. Tai nykyään joskus. Tai Nukun, anteeksi, nukun. Joo, joskus joo. siellä syön ja joskus nukun. Jos minä olen väsynyt tosi paljon. Okei, joo, jos mua väsyttää paljon, kyllä. Kyllä. Ja otan ystävieni joskus. Okei, eli vietätte aikaa sun Joo. ystävien kanssa, ja kyllä. Joo. Joo, siellä vietämme aikaa mun ystävien kanssa. Tai ne on vieraita. Joo. Sinun vieraita, kyllä. Vieraiden kanssa sä vietät aikaa siellä. Kyllä. Hyvä. Joo, se on tosi hyvä. Osaatte kyllä, ei A1.3. Korkeampi kyllä taso. Kaikella teillä, varmasti. Joo. Okei. Okay. Jaa, Kandi. Ruoka. Kerro, mitä sä syöt, mitä sä juot, mistä sä tykkäät? Joo. Joo. Niin tavallisesti päivässä mä syön 3 kertaa, niin Joo. aamupalaa mä usein syön kananmunia ja leipää ja Kyllä. myös yksi ja myös maitoa. Mä juon maitoa. Joo, kananmunia ja leipää, hetkinen, ja sitten juon maitoa.
Joo. Joo. Entä kahvia, kandi? Ei, Ei. mä en juo kahvia, Miksi? koska mielestäni se on aika katkia, Ei ole hyvä. Ei ole hyvä. Maku. Sen maku ei ole hyvä. Joo, mä ei Joo, ole. joo. Sen maku ei ole hyvä. Joo. Sinun mielestä siis, kyllä. Niin. Mutta jos vähän lisätä sokeria, maitoa, kandi. Joo, ehkä se voi parempi. Kyllä. Sitten kahvi on parempaa. Joo, Joo, kahvi kyllä. on parempaa. Joo. Mistä sä tykkäät? Mistä ruoasta sä tykkäät? Rehellisesti mä tykkään tosi paljon erilaisista ruoasta. Joo, mä tykkään erilaisesta ruoasta. Joo. Joo, kuten vietnamilaisista ruoasta. Ja Kyllä. ehkä kun mä asun Suomessa, mä tykkään eniten lohikeitosta. Kyllä, Ja kyllä. pinaattipeilistä. Joo, eniten tykkään lohikeitosta. Ja anteeksi, Ja pinaatti. pinaattiveilistä. Mikä tämä on? Ootapa. Kirjoita mulle chattiin. Pinaatti. Mitä? Mä en muista, miten Pinaatti. se kirjoittaa, mutta aika veili, mikä se on pyöriä. Ootapa hetkinen. Se on pyöriä. Pinaatti velli. Lelut, eikä lelut. Pinatti lelut. Ei. Pinaatti velli. Onko se? Mä näytän sulle. Ootapa. Katsotaan, onko se tämä. Hetkinen. Mun pitää päästä vain Googleen. Noin, ja mä kirjoitan tänne pinaatti velli. Onko se tämä? Onko se tämä? Ei? Kandi. Joo, mä myös tykkään tarmaa, mutta mä sanoin, Joo. että pinatti letut, eikä se on, Letut. Lettuja. joo. Mä Ah, no unohdin niin. päälle. Joo, nyt mä tiedän. No niin, yes. Mä kuulen lelu, toys, ja mä mietin, että mikä. Ei, joo. Joo, tämä on tosi. Joo, minäkin tykkään muuten. Joo, pinaattiletuista myös tykkään. Ne on hyviä. Kyllä, joo. Ja on terveellistä. Onko? On. Joo, se on terveellistä ruoka, kyllä. No niin. Joo. Eli myös tykkään pinaatti letuista. Joo. Ne on hyviä, kyllä. Ne on hyviä. Okei. Kiitoksia. Hyvä. Joo. Ehkä ruoasta riittää. Joo. Seuraava, katsotaan. Jun. Joo, opettaja. Joo. Ahaa, kello. Mitä kello on nyt? Ja Jun. Marissa. Joo, vaikka Myanmarissa, kyllä. Joo, ja Marissa 22 yli 8. Joo, Myanmarissa kello on 20. Voisitko toista? Anteeksi. 22 yli 8 illalla. Yli 8, eli tämä. Onko oikein? Joo, oikein. Illalla. 22 yli 8. Joo. Joo. Kyllä.
Entä Suomessa? Anna, mitä kello on Suomessa nyt? Suomessa on melkein 5 illalla. Kyllä. Melkein jo, eli 7:07. Joo. Suomessa kello on 7:07. Joo, iltapäivällä. Kohta on ilta, mutta ei vielä. Joo. Jun, kiitos. Joo, ope. Mihin aikaan sä heräät tavallisesti? Joo, normaalisti mä herän puoli 7:lta. Kyllä. 6:30 aamulla. Joo. Miksi niin aikaisin? Koska minun täytyy laittaa ruoka, riisiä. Joo, koska mun täytyy laittaa ruoka. Miksi sun täytyy laittaa ruoka? Joo, asun siskon kanssa. Sisko menee naimisiin. Joo. Siskolla on kaksi lasta. So, siksi aamulla meidän täytyy ruokia Joo, lapsille. sä laitat aamupalaa lapsille ja kaikille. Koko perheelle. Joo, koko perhe. Kyllä, kyllä. Joo, koska lapset siellä kotona. Joo, se on selvä asia. Mihin aikaan sä menet nukkumaan? Normaalisti 11. Joo. Mä menen nukkumaan. Kyllä. 11:00. Illalla. Joo, mitä sä teet ennen nukkumaan menoa? Se riippuu, mutta tavallisesti ennen minä menen nukkumaan, mä rukoilen. Minä olen Kyllä. puhalilainen. Joo, Ei. mutta ei tarvitse, joo, ei tarvitse sinun selittää. Eli sinä rukoilet, kyllä. Joo. Joo, minä rukoilen, Kyllä. kun mä olen Facebook-kisa. Joo. Joo. Ja selän. Selen sommea. Okei, eli Facebookissa sitten, joo, eli surfaillen. Joo, suurafailen. Joo. Tai selan tai no joo, surfailen vaikka. Missä? Somessa. Joo, Somessa. Joo, koska somessa. Facebook on, se kuuluu myös sinne, siihen. Joo. Joo, eli somessa surfaille. Jos kun mä katson Korean elokuva. Jaa, korealaisia leffoja. Joo, Joo. korealaisia elokuva. Joskus katson korealaisia leffoja. Joo. Draama, komedia, Jun. Komedia. Komedioita. Joo. Ja lapsena mä tykkäsin paljon korealaista leffoja, mutta tällä hetkellä mulla on paljon stressiä. Joo. Ei ole aika, vapaa-aika, siksi siksi joo, mä en katsonut korealainen elokuva, mutta lyhyt videoita. Okei. Lyhyitä videoita. Siis mitä tarkoitat? Korealaisia videoita vai? Mitä Joo, sinä joo. tarkoitat? Joo. Ei ole elokuva. Mutta onko korealaisia videoita, anteeksi, vai Joo. suomalaisia? Joo. It's not the food. City, it's not the full episode, it's like short video. Joo.
Okei, en ihan ymmärrä kyllä. Okei, YouTubesta vai Netflixistä? Mistä sä katsot? Ja Facebookissa ei ole Okei. elokuva, se on Joo. tiedekouluanime. Pieni mitä? Anteeksi. Pieni. Joo, mä kirjoitan chatissa. Okei, joo, kiitos. Kirjoita chatti. Joo, mä katson. Running Man. So what is it, Running Man? I don't understand. Se on tosi. Ah, okei, se on tämmöinen kanava. Joo, Onko se monet. Facebookissa? Joo, onko se Facebookissa se Joo, joo. videoita. Okei. Hetkonen, mä tarkistan. Mä en ole kuullut koskaan tästä. Ootapa. Running Man. Facebookissa. Mutta on. Se on Korean tämä. Joo, monia On. näytelmiä, leikkiä ja pelätä peliä. Okei. Onko se tämmöinen sitten niin kuin ohjelma vai mikä se Joo, on? Niin kuin ohjelma. ohjelma. Joo. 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 Eli sä voit myös pelata. Joo, pelätä Eli peliä. Kyllä. Jaa, ei kun se mulle on se uusi juttu. Uusi asia kyllä tämä Running Man. Kyllä. Kyllä. Joo. Selvä. Kiitoksia. Eli se on korealainen kuitenkin. Joo, joo. Joo. Kyllä. Okei. Jaa, kaupassa. Anna. Vielä tämä ja me lopetetaan sitten. Käytkö sä usein kaupassa, Anna? Joo, mä käyn noin joka päivä. Joo, päivittäin. Joo. Joo, mä käyn kaupassa päivittäin. Miksi? Koska mä tykkään ruokasta. Ruoasta. Ei syöstä. Okei, koska tykkään syödä. Joo. Joo, koska tykkään syödä. Joo, syötkö sä venäläistä ruokaa tai suomalaista ruokaa? Minkälaista? Mä syön kaikkia ruokaa. Okei, Ja joo. minä laitan kaikkia erilaisia Okei, ruokaa. eli ei ole väliä. No matter. Joo. Ei ole väliä, mitä, Joo. mitä syödä. Kyllä. Teetkö sinä kauppalistan? Kauppalista. Joo. Mä en ymmärrä oikein hyvin, jos... Kauppalista, eli sä oot kotona. Oh, ei, Sä yleensä kirjoitat ei. sen Okei, yleensä ostoslista. ei, ei. Okei. Okay. Mä teen kyllä. Mä teen, koska mulla on lapset, monta lasta ja sitten pitää muistaa, että mitä mun pitää ostaa. Joo. Eli mä puhun. Mä en. Anna. Mä en kauppalista. En tee. En tee kauppalista. Kauppalista. Joo, tai sitten se on ostos. Ostoslista. Joo. Kyllä. Miksi? Miksi sinä et tee Koska kauppalista? mä muistan kaiken. Kyllä, koska muistan kaiken. Sulla on hyvä muisti, Anna. Joo, tai Joo. voin. Ja mulla on huono muisti, dementia. Ei Joo. juuri nyt. Joo. Kyllä, mulla on hyvä muisti, mutta mulla oikeasti välillä siltä tuntuu, että mä en muista ihan kaikkea. Joo, että ehkä se on vähän huono se muisti kyllä. Okei, okay. All right. Hinta. Mitä tarkoittaa tämä sana hinta? Se Joo. tarkoittaa missä eli Eli sinä. se on kallista tai Kyllä. Joo, mitä se maksaa? joo mitä Mitä se se. joo Kyllä. mitä se maksaa joo. Joo, sä katsot hintaa ja tiedät, mitä se maksaa. Joo. Kyllä. Kyllä, ja sä voit kysyä, että anteeksi, mikä sen hinta on?
Joo. Joo. Tai sitten, mitä kilo banaania maksaa? Joo. Kyllä. Kuinka paljon rahaa sulla menee kuukaudessa ruokaan? Tosi Noin, paljon. noin, noin. Noin, se Joo. riippuu, mutta yleensä 400 tai 500. Joo. Mulla menee noin 400-500 Joo, euroa koska Suomessa on tosi kallista. ruokaan. Joo. Mulla menee kuussa, kuukaudessa, joo, noin 400-500 euroa ruokaan. On Suomessa kyllä. Ruoka on kallista. Joo. Joo. Joo, olen samaa mieltä täysin. Suomessa ruoka on kallista. Kyllä, kyllä. Entä Myanmarissa? Ruoka, onko kallista, Jun? Joo, nyt on kallista, mutta Joo. monta sitten ei ole kallista, se on halpa. Okei. Joo, sota tapahtuu Kyllä. meidän kotimaassa, koska Kyllä. jo siksi Aha, tuet eli ovat. siksi. Joo. Mutta compared to Finland, it is not much expensive. Okei, eli ymmärränkö mä oikein, että jossain, somewhere in Myanmar, jossain Myanmarissa ruoka on kallista ja jossain on halpaa. Right? Ei. Ei, okei. Joo. Compared to Finland. Ah, Suomen verrattuna. Joo. Joo. Siellä on Myanmar. halpa ruoka. Joo, halpa. Kyllä. No niin, nyt ymmärrän. Jep. Joo, To compare, eli verrattuna. verrattuna Suomeen. Joo, mihin Suomeen? Kyllä. Entä Vietnamissa? Kiitos paljon. Vietnamissa, Kandi. Onko ruoka kallista? Mielestäni se on aika halpaa, Halpa. mutta joskus liha on kallista. Okei. Mitä? What is vegetable? Sorry, mikä? What is vegetable? I forgot. Best of all. There's vihannekset. Ah, okei. Kasvi. Joo, kasvikset, vihannekset. Vegetables, Joo, you mean. Joo. vihannekset on tosi Kyllä. paljon erilaisia Kyllä. Joo. lajeja Ei ja se on. tarvitse noin vaikeasti puhua, että Vietnamissa on iso, tai okei, tämä on myös vaikea. Vietnamissa on erilaisia vihanneksia, joo? Oh, joo, niin. Kyllä. Vietnamissa on erilaisia vihanneksia Kyllä. ja se on tosi halpa. Ne on halpoja. Joo, ei yksi. Kyllä, ne on halpoja. Joo, ja how to say, big variety, big choice, iso valikoima. Iso valikoima. Big Iso valikoima. choice, right? Iso valikoima. Joo, Joo. eli on paljon, sä voit, mutta se on B1. So the level is very like high. So Vietnamissa on kaupoissa on iso valikoima vihanneksia. Iso valikoima, Kandi. Joo, iso Iso valikoima. valikoima vihanneksia tai kasviksia. Joo, mutta tämä ei A1.3, se on B1, okei? Okay? Joo. Ja minä voin sanoa, että jokaisella on varmasti A1.3. Joo.
Ja minusta voi hyvin voi olla, Anna, että B1. Ja Kandi, sulla on, ja Anna, sulla on, ja Jun, ja sulla on. Oh, kiitos. Hyvin on mahdollista, että sinulla on B1.1, kyllä. Joo, mutta tämä on tosi helppo teille. Olenko oikeassa? Am I right? Joo, se Joo, on tosi kyllä. helppo. Tosi superhelppo. Eli sinun suomen kielitaitotaso on ilmeisesti se on B1.1, mutta ei missään tapauksessa se ei ole A1.3. Joo. Mutta paljon kiitoksia teille, että te tulitte. Jun, Kandi, Anna. Joo, Joo. olen tosi kiitollinen. I'm very thankful, joo, että te tulitte ja tervetuloa ensi viikon sunnuntaina. Minulla on tunti, joo, ja puhutaan, jutellaan ensi sunnuntaina. Kiitos Joo. paljon. Kiitoksia. Kiitos paljon. Joo, kiitos ja nähdään ensi viikolla. Nähdään. Joo. Kiitos. Kiitos, kiitos. Moi moi. Moi moi!